Mäki vastaan Bolsunov. Aivan rintarinnan ovat tällä hetkellä. Ja Mäki törmää siinä Bolsunoviin. Bolsunov raivoaa. Mäki ylittää maaliviivan. Ja sitten Bolsunov. Tuleeko estämisesti? Se siinä taklaa. Oi. Ei tuommoista missään nimessä. Päälle. Taklasi täyden tuo hylkäyksen paikka. Täysi mälli siihen. Joni Mäki. Ja Bolsunov törmäsivät. Tuo on niin epäasiallista käytöstä, mitä ei missään nimessä.